Olisiko nyt korkea aika päivittää tulisijasi vähäpäästöiseksi? Vaihtaminen sujuu helposti ilman työkaluja. Tämä täysin kotimainen tiileriarina on pitkällisen tuotekehityksen huipputuotos. Tämän arinan avulla puut palavat tehokkaasti ja tuhkakin muuttuu melkeinpä puuterimaiseksi, joten palamattomia kekäleitä ei takkaasi jää ja näin ollen saat poltettua puut täydellisesti loppuun. Poista vanha arina ja asettele pohja-arina paikoilleen. Tulisijasi koko määrittelee sen, montako moduulia tarvitset. Sivuarinat nostetaan reunoille ja voit itse määritellä, mille kaltevuudelle ne haluat asetella. Ennen kuin tämä arina sai lopullisen muotonsa, on se läpikäynyt lukuisia testipolttoja ja mittauksia. VTT-mittauksissa tulisijan päästöt menivät jopa alle 1/4 CE-merkinnän raja-arvosta. Perinteiseen rakoarinaan verrattuna puut palavat tällä arinalla paljon tehokkaammin, koska palamisilma on niin sanotusti turbulenttisempaa. Palamisilma liikkuu puiden päälle, joten häkäkaasu palaa ja muutkin päästöt pienenevät. Hyötyä löytyy myös tulipesän kunnossapitoon. Palamisilma huuhtelee tulipesän seiniä, jolloin lämpö takan sisuksissa nousee tasaisemmin ja näin ollen vaikuttaa suoranaisesti sen kuntoon. Tämä paksusta valuraudasta valmistettu huippuarina on moduulimittainen ja sopii useisiin tulisijoihin. Lataa puut, sytytä ja nauti tyylikkäästä tulesta.